Among the Sleep. Tästä lähtee pelottavaa kokemus käyntiin. Ihan tässä rupeaa jännittämään heti alkuun. No niin. Hey, sweetie. Did you finish your drink already? No niin. Careful. It might break. Now it'll only be a minute. Mommy just has to make sure that the cake is perfect. Ui. Pallokin tippu. Let's see. Taas pääsee olemaan lapsi. There Luvan kanssa. and there. Perfect. Oi kakku. Oh, Hänkö? look at you. You're so adorable in your tiny-footed pajamas. Anna kakku. Happy birthday, sweetie. No synttärit. Jipii. Wow, 2 years today. Oops. I think I know a little someone who's ready for some cake. Chugga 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 choo choo. Ei saakeli. Tää vaikuttaa hauskalta. Here it comes through the tunnel. Choo choo. Mä luulen, että tää on kauhupeli. Minulla on valeheltu. I'll be right back. Mihin se äiti nyt mennä? Onks nää hirviö ovella? What are you doing? Ei. Nyt ei toimi tää on. Lasketaan laskuja. No. Kuka sillä kävi pahoinpitelemässä sitä? Look what I found. I wonder what it is. Why don't we go Nallekarhu. upstairs and find out? Se on nallekarhu, ihan varmasti. Ei saa oman nallekarhu. Sitten johdattaa minut uskomattomiin seikkailuihin. Oh my. How much cake did you have? 2 lusikallista, menenpä ei annettu. Okei, tää olisi kyllä varmaan paljon mukavampaa niiden Oculus Riftien kanssa. Grillbite Studio. Oh-oh. Pimmei tulloo. Onneksi kaikki on tämän lapsen mielenkuvitusta. Sehän on sanomattakin selvää. Ei tällä mitään pahaa oikeasti ole. Among the Sleep. Creepy. Here we are. Now let's see what's Tähän piirtää inside. tää lapsi paremmin mitä Maybe minä. it's a new Tuo toy. on hieno tuo pingviini. Saanko minä avata sen? Minä arvasin. Okay, sweetie. Be a dear and play for a bit. Mommy will be right back. Taas joku soittaa sille jotain vihapuheluita. Älä äiti jätä vielä. Ei vielä. Okei. Jottei pimeä ja paha tulisi, niin jos vaikka kirjoittaisi jotain jännää näistä. Tyynylle. Uppista.
Niin lähellä täyskaato. Okei, tää tulee olemaan joku pelotusjuttu jossain kohtaa yöllä ihan varmasti. Keinohevosto on aina semmosia. Hui. Hey, you found me. My name is Teddy. Nice to meet you. Hey, what's your name? Not much of a talker yet, eh? Let's play a game. Juu, sopii. I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking. Vähänkö? Tää kuulostaa ihan hauskalta leikiltä. Come here. Turn around and cover your eyes. Vähänkö? There. You can look now. Missä on elefantti? Missä on elefantti? Saanko me ottaa sut syliin jotenkin? Näppäimissä oli mitään ohjeita, me voin halata sinua jotenkin. Ei pääse sinne. Onks tuo pinkki elefantti? On. You found it. Vähänkö me on hyvä? Meillä siinä pinkki elefantti. Wow. Is that a music box? Does it work? Ei hitto. Musiikkiboksi. Siitä ei tuu mitään hyvää siitäkään. Joo, me uskon, että tää on jänäpeli. Alkuun tää vaikuttaa niin ihanalta, että me voisin pelata pelkästään tätä tämmöstä vaihetta. That's a nice melody. Onks tää karhu pahis? Yrittääks tää syyvä minut? Joo. What's this? Five thirsty animals upon a dry hill. Tää on mun lahjassa. We could use a drink, they sang and started to drill. Se oli mun lahja Unless we tosissaan. reach water with our newly dug well, No niin, I think taas lisää we'll have creepy to juttuja, mitkä visit yöllä each tullaan other pelottelemaan. fairly well. Oh, Ja. does it run? How do you start it? Katos, painetaan tuosta. Round and round and round. Hey, pick me up Okkulanetti and on carry me paras, on kun te your siihen back. kestät. I want to show you something. Miten me ei saa sut kyytiin? We need someplace very dark. No niin. Sehän hyvä. How about your closet? Me en välttämättä halua mennä klosettiin, mutta... Jos nallekarhu käskee, niin... Ei kai sinä muu auta. It has to be darker. Shut the doors completely. Upeaa. This will do nicely. I hope there are no monsters in here. Niin miekin. If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly. You might feel a little bit safer. No, vähänkö? No niin, vähänkö? Ei. Joo, tulee vaan Teddy esiin. I don't think we're supposed to be here. We must be careful. I don't
Tiedän tunteen. No niin, mikä olisi parempi kuin tuommoinen vilkkuva valo? Se on vain lapsen mielikuvitusta. Täällä ei ole mitään pahaa oikeasti. Did you hear that? I think something's coming. There No you niin. are. What are you doing in the closet? Oh, are you playing with your new friend? Hello, Mr. Bear. Nice to meet you. How are you today? Karhu voi ihan hyvin. You've got to stop hiding from Mommy. I hope you had a good birthday, hon. Mommy would be very sad if you didn't. Meillä äiti huoli, että And mä olin now ihan it's kiva time for synttäri. bed. If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day. Siinä on pointti. Hirmu hyvä pointti. Every little boy and girl are sleeping now, all over the world. Noin. And they're waiting just for you. We shouldn't keep them. Good night, hon. Sweet dreams. Hyvää yötä, äiti. Että kun yökki osaisi nukahtaa näin nopeasti, elämä olisi helppo. Hienoa. Huhhuh. Kutsuvasti on ovi auki. Pitäisikö lähteä tutkimaan? Elää vie sitä! Hei! Nyt Nalle, hei. Elää mene. Ei tarvii sun valoa. Noniin. Sinne meni Nalle. Nyt ollaan kuseessa. Kirjaimellisesti. Okei. Nyt se vie minunkin. Noin. Paljon turvallisempi olo kuin meidän möngin. No ei oikeastaan. Okei. Kivaa tietää. Jos me ei tästäkin piikkaamaan. En. Ei se haittaa. En olisi halunnutkaan. Tämä on hyvin paha enteistä. Jos tätä on lukossa. Entäs jos minä kiipeäisin? Ei kun... No niin joo, tietysti. Emme yllä kahvaa. Noin. Ihana pimeys. Kaikki pitää olla niin pelottavaa pimeessä. Lapsen mielikuvitus, kaikki on hyvin. Ai niin joo. Onko tää pätkästä demosta? Olihan se. Thank you. Something's not right. We need to find your mother. No, etsitään äiskellä. Okei, tuolla pimeässä näkyy huonosti tuon kanssa. Sillä niinku pitemmän matkan päähän, että ehkä me pidän sinut vaan tuossa noin. We have to be very quiet. You don't know what might be
vaikka mörköjä. Hirviöitä ehkä jopa. Okei. Ukkonen. Niin missähän on kaukosää, niin mä haluan tän pois päältä. En ole kovin iloinen tuon kanssa. No niin. Kuka teillä oikein riehuu? Perkele hajota joka paikka. Hyvät lautaset uusissa. Sitä me kiipä tuon pöydälle ja... Oikein ihanasti. Noin, minä olen pöydällä. Tein melua. Onko tämä paha? Ylenkö me tästä kahvaa? Pirskatti. Nyt on mulla varmaan tuoli jossain tässä. On. Ja taas ollut niinku alun alkaenkin fiksumpi tapa. Tai ei sitä tietysti tiiä. Mitäs tiellä on? Ei, sinne ei voi mennä. Hyvä homma. Ei mennä sinne. Äitin huone on tuolla. Pitäisikö tänne päästä? Ei näytä siltä. Tuo näyttää hyvältä. Hihiu. Ukkonen perkele. Siellä ei enää yhtään mitään ilman sinne. En voi ottaa piirustusta kätteen. Perkele kun menee niin, että läpimme se mitään. Onko se äiskä siellä? Joo, vähänkö. Nyt minä oivalsin tämä heti niinku alusta alkaen, niin kuin tämä pitää mennäkin. Ja me on fiksu taapero. Äiskää. Myös asiaa. Minua pelottaa. Imuri. Noniin, ei mitään hätää. Imuri ei tullut tänne. Minä voin mennä huoletta sinne. Äiti, missä oot?
Äiti, minua pelottaa, tuu esiin. Tää on mun piilopaikka. Sitten kun jotain tapahtuu. Kello perkele. No niin. Huhhuh. Piirustuksia joka puolella. Osaisin mä piirtää noin hyvin. Hei äiti, mitäs siellä oikein on? No mikä jottei? Oh, what is this? Sen kun tietäis. Tuo näyttää äiteeltä. Siellä on turva ja pelastus. It's her, but it seems more like a memory. Oho. Pannuhuone. Inventory. Mitäs mun tällä pitää tehdä? Juu. No, mennään putkeen. En tässä mitään hävitäkään varmaan voi. Jep. Hui. Uraputkessa jo. Näin ikkästi. Are you all right? Kaikki hyvin. Sä oot siinä. Tuohon takaisin syliin. What is this place? Ui. A playhouse? What's that doing here? Okei, nyt en muista tästä eteenpäin enää jatkuko demo ollenkaan, tai jos demo jatkuu, että mitä siinä tapahtuu. Is it locked? I might be able to open it from the inside if you help me up. Noniin, mä avaan se ovi. Whoa, look at this place. Listen. There it is again. It sounds like it's coming from behind this door. There must be a way to open it. Joo, tää pitää... It seems like these are connected somehow. Poltetaanko nalle? Auttaako se? Maybe it requires some sort of key. Is there Melko anything varma, we että can use? mihinkä tää mennään? Tännekö? Etsi, sinne meni. Se menee tuonne. Hiiu. Noniin. Mikäs sieltä löytyy? Why didn't it open? Let's find a way to open it. Juu, pikku hetki. Me on hyvä näissä ongelmanratkaisuissa. Ihan varmasti on. Koita Henri kestää. Se mokkula on sinua yhtään kahtoon vai? Mikä sillä on? Tää me tein. Me painoin jotain. What did you find? It's
It's rather small, Ahaa. but it looks like my paws might fit. Vähänkö? Aha! It's a button. That's it. It seems like the memory you share with her unlocked the door. Maybe if we can find more memories like this, it might bring us to her. It looks like we need 3 more. Tämä on mielenkiintoista toistaiseksi. This will take us. Oot siihen rikahtanut netistä, miten hyvin Joensuussa toimii nuo 3G-sydämit. Whipday. Ja mitäs se karuli? Sillä se on lisää. Well, this doesn't look too bad. I hope the memory is close by. Miekin. Varmaan kannattaa katsoa jossain vaiheessa, miten siellä alueella toimii minkäkin liittymän 4G. Ihan ainakin vähän koitin katsoa Mikkelin alueelta, miten siellä toimii tällaisen ennen kuin mitään meni ottamaan, mutta aika samalla tavalla nuo kaikki tuntuu toimivan loppujen lopuksi. Toisaalta luulisin, että Joensuussakin toimisi kyllä, mutta no, mä en tiedä. Whoa, over there. It looks like another memory across that bridge. No niin, silta. Sillat on kivoja. Ne ei ikinä mene rikki tai mitään. Hoplaa. Is there a way up this tower? Aha. Mulla on aavistus. Ahaa. Mulla on vahvempi aavistus siitä, mitä nyt tapahtuu. Tai pitää tapahtua. Etsitään pöllöjä. Oho. No niin, Nalle. Nalle. Lää jätä minua. No niin. Siinä tapauksessa. Kiitos, We should be careful. Samaa mieltä. Ollaan ihan hiljaa. Tää vaikuttikin liian mukavalta paikalta aluksi. Mörönäin. Potkupallo. Pääsiks me ylös tästä? En. Mennäs katsomaan mitä täältä löytyy. Ja koska täältä kuuluu mylvintä, niin täällä on pakko olla jotain tärkeää. Vai tuliks me täältä? Pöllö. Miten me pääsen pöllylle? Kiipeämällä. Noniin. Kyllä me on fiksu. On pelottavia leikkipuistokokemuksia tällä lapsella. Ei minun nurkassa näin pelottavia ollut nämä paikat. Keinoheppa. Tai tämmönen vieteriheppa. Nää oli mukavia.
No niin. Pöltsi. Eikö tää jaksa työntää tätä kiveä pois? Ei. Joten... No niin, Nalle, hei, autahan tän kanssa vähän sen. No, tähän meni. Hoppla. Kato, pöllö. No niin. Arvasin, että se käy näitä turpeen heilumaan. Oli niin arvattavissa. Nyt se stoppasi, kato perkele. Mikäs siinä? Jos mä heitin tälle sitä, niin se tippuu. Mikä voisi mennä pielentis. Nyt tätä tarvitaan toisaalla ja sitten me roudasin tää ihan turhaan tänne. Hop. Pistää keikkaa. No niin, turhaan roudasin. No ei se mitään, ainakin yritin. Eikä täällä ole helpompi. No niin. Tästä häältä löytyy. No niin, Nalle tulee esiin. Tekö meiltä taas halata sinne? Tää näyttää tärkeältä paikalta. Mennään tänne. Kiitos. Joo, mulla on jo Nalle karhu sylissä valmiiksi, ei tarvi muistuttaa. Aika hyvin sanottu. Pistä ei tiputa alas. Koitetaan levitä hengissä. Oho, kato miten söpö. Ihana pikku maton. Pistä. Ei ku... Auki. Noin. No niin, sitten... Kato Roope, moro. Tutko mukaan leikkimään? Ei tää potkupallo on varmaan se mitä me tarvimme mesa se alas. Okei, tää on... Joo, juu, kyllä, kyllä. Nyt minä oivalsin. Vähänkö? Vittu, on tyhmät. Tän potkupalloa tarvii. Pitää vaan... Niin, kato. Ja... Hui. No niin. Oikeesti helppo kuin heinänteko, vaikka on heiniä ikinä tehnytkään. Nyt mulla on kaikki pöllöt. Ja seuraavaksi monsteri hyökkää mun kimppuun. Lasketaan liukumäkeä tässä välissä. Hihi. Oi vitsi. Kyllä on hauskaa. No niin, Nalle, tuohon takaisin. Nyt alkaa pelottaa taas. No niin, Nallekka. Päästään mut kiipeimään sinne.
Minä pääsin tänne ylös asti. Kato, kyllä mulla tää pulmanratkaisu onnistuu. Vaikka Intin kotituspapereissa jotain muuta väittivät. Miten kehtasivatkin. Ja noin. Se jos Rope pätkii, niin siinä on vaihtoehto 1, se johtuu Mokkulan netistä, siinä vaihtoehto 2, se johtuu minun netistä, niin meillä on nyt ollut viime aikoina jotain ongelmia. En tiedä mistä se johtuu, mutta ei ole vaan niinku toiminut niin kuin pitäisi. Ja se vika on nyt tässä jossain konnessa ihessä ja minun tietotaito ei oikein riitä sen ratkaisemiseksi. Nyt mun tietotaito riittää siihen, että ylitetään silta ja mikään ei mene pieleen. Eikö mä pieleen vähänkö? Hupsista. Huppista. All right then, one more time. But that's it. Soittorasi. Niin vielä 2 muistoa ja sitten mä vapaa lähtemään niinkö. Oh, finally. We must be getting closer. Parempi ois. Huhhuh. No niin. No niin, äiti, missä siellä oot? Hoppadei. Tumps. We made it back. Takaisin tänne. Minkä takia minun piti tulla takaisin tänne? No, ehkä se selviää kohta. We have to find a way to safety. Find a way out of this mess. No niin. Your mother. She must be so worried about you. But don't be afraid. Eihän mie. You and me will work this all out Sitäkin together. laittaa tänne. I know we Hey. will. Well, you know the ropes by now. Missä jut nyt laitetaan? Laitetaanko sut sinne? Laitetaan, no niin. Kyllä minä tiesin. Toivon mukaan ainakin. Sitten pyöritetään taas vähän väkkärää. Ja sitten Nalle painaa häkkärää. No nyt me ollaan ymmärretty tämän homman nimen. No niin, eli 2 muistoa vielä ja sitten kaikki on hyvin. Yes, she sounds clearer now, don't you think? Aika pitkälti. No niin, tuleehan Come Nalle. on, we have no time to lose. Watch your step. Huppista. Whenever you're ready. Oi. To the pits of hell we go. Oi perkele. On taas pimmeä paikka. Leikkikenttä näytti mukavammalta, koska se oli sentään avointa ulkomaastoa. Nyt ollaan ahtaissa sisätiloissa. Tää ei oo niinku millään muotoa mukava paikka. What is this place? I think we should keep quiet. No ihan samaa mieltä. Tää voit narista ovet. Perkule. No mitäs siinä? Palapelin pala. Pitääkö mun kerätä palapelin paloja nyt sitten seuraavaksi? Onko
Täälläpä on vielä jotain tärkeää. Ei ilmeisesti. Those floating things, they look like memories. Maybe the next one is behind those roots. Oh. Ahaa. Kyllä. Alkaa niinku... Alkaa tyhmäkin tajua taas homman juju. Oho. Taika-ikkuna. Taulu. Taikataulu. No niin. Sehän se. Mm-hmm. Ei perkele. No mikä jottei. Ai saatana. Pitis nyt vielä kuolla kerran tässäkin vaiheessa. Heti kun laitoin turbovaihteen päälle ja lähdin mönkimään, niin viduiksi se homma meni samaan tein. Huhui. Ei, en mennä veteen enää uudestaan. Ai tästä ei mä oo ilman ryömistä. Juu Henri, ei se mitään. Jos ei netti toimi, niin se ei toimi, sille ei voi mitään oikeastaan. Hyvä kun hetken aikaa edes pidit mulle seuraa tässä kammottavassa lapsen elämässä. Okei. No niin, Nallukka, hei, nyt tarvitaan voimahallia. Kiipeäminen vaikuttaa hyvältä vaihtoehdolta. Ja vaan koska on mahdollisuus kiivetä. Hänen matalaksi noin, kiitos. Mikä loiskuu? Ei mikään. Kaikki hyvin. Ei mitään pelättävää. No niin, kiitos. Tulikin liian kotoisa olo, takka tulee äänessä. Heikkakin meinaa iskeä, oi saamari. No niin. Kerropas Nallukkaan, kun tää on oikea suunta. Will everything be alright? Or am I gonna die tonight? Mikä kolisu? Täällä ei ole mitään pelättävää. Kaikki on vain minun mielikuvitusta. Noin. Puukaappi. Ja sitten taas liukumaa. Yes. Liukumäkiä saisi olla enemmänkin. Tuolla me on käännyt tänne takaspäin. Sinne se kuuluu pelottavia ääniä. Se on aina oikea tie.
Hihihuhu. Ei perkele! Vittu siinä on se saatanan kolonen tuossa vitun sillassa. Perkele! No niin. Toi on 2 kertaa kuoltu ja kummallakin kerralla kävelty jonkin saakelin koloseen. Okei, me on tässä. Tää tyhmä olla, niin pitää tyhmä olla. Niin. Ja vituttaa aina koloon mennä, kun ei millään jaksais. Kyllä siihen Santtu tiedät, mitä minä meinaa. Jos me tällä kertaa koittaisi olla menemättä koloa. Nyt ei tee bailata yhtään. Kissa saakeli. Mennään nyt. Ja niin, aikataulu sulkeutuuko se? Ei se sulkeudu. Turbomoodi päälle ja neliveto käyttöön. Niu. This place feels... Let's not dwell here for too long. Se kyllä minulle sopii, elää huoli yhtä. Mielelläni lähden pois tästä paikasta. Santtu, tästä on se demo joskus saatavilla, sen verran miekin on kahtanut tätä jossain vaiheessa. Tämä demopätkä on mennyt jo hyvää aikaa sitten. Nyt on kaikki uutta ja ihmeellistä. Ja eiköhän teiltä joku mörkökin löydy jostain kohtaa. No niin. Alpas mukavan näköinen neitokainen siinä taulussa. Nätti. Nitin natin noin. Okei, laitetaan turbomode päälle taas. Ja siitä takaveto päälle. Pelkästään nyt ei tarvita etuvetoa avuksi. Mikä on sermin takana? Joo, tää on tää koko versio. Ihan koko versio. Joskus tuli saappaat perkele. Joskus tuli hankittu tää koko versio ihan vaan sitä varten, että tulisi joskus tehty tämä temppu, mitä me nyt tässä tein, eli pelattu tämä liveenä läpi. Tai se on nähdä, tullaanko tätä pelattua läpi vai jänistänkö jossain vaiheessa vai miten, mutta ainakin on yritetty. Narinaa. Katsotaan ikkunasta ulos. Vaikuttaa hyvältä vaihtoehdolta tähän väliin. Juu. Arvasit, siellä olisi jotain tuon tyylistä.
Pitäis yltää tonne kahvaan. Tuo ei liiku, eli mun pakko käydä tässä. Se neito hävisi jo. Hyvä homma. Se ei varmasti tule enää uudestaan vastaan. Minä luotan siihen. Alle. Kiitos. Oi ihanaa. Mitäs täällä on? Ihmissyöjiä. Mikä olisikaan parempi kuin tämmönen vitu haskoloinen, vetinen koloinen kävellä ryömiä. Täällä joku puoliksi hukkunut nainen minua riivailee. Ja taas 2 tahti päälle. Onko me hypätä kaivoon? Okei, se ei varmaan ole niin viisasta, hyvä, niin jätetään hyppäämättä. Noin. Eiku. Tuonne. Tuonne. Just noin, hyvä. Oi, noin. Tää voi olla hiiren pyörittäminen vaikeet. Hyvin menee. Okei, nyt sitten. Mikäs muu siellä on? Avain. Vähänkö? Okei, takaisinpäin ei lähde. Tutkitaan. Aha, noniin, ei meidän takaisinpäin pitänyt mennäkään. Jos vaan se neitokaan ei syönyt minulta. Kyllä, vetinen kolo. Kuulitte oikein. En tiedä miksi, mutta siis ajatus tuommoisesta puolihukkuneesta naispetäjäisestä, joka koittaa syödä, niin se ei hirveästi houkuttele. Etenkin kun mä oon 2-vuotias pikku lapsukaan. Siellähän se meni. Kaunis neito. Olisin vaan koskettaa tätä palloa. Se ei vissiin onnistu. Täällä olen turvassa puun pienessä kolossa. Puolihukkuneelta, pelottavalta naiselta. Kai nyt yli kuin mun uimakouluopettaja tai vastaava. Milleksi se menee täällä ympyrää se nainen? Minä tykkää tästä yhtään. Ihan vaan siis kun minä en tiedä, että onko se nainen nyt täällä jossain pyörimässä ympärää mun perässä ja kohta hyppää mun nenää eteen ja syö mut henkiltä 3 palassa. Onneksi me voi olla pöydän alla turvassa. Onks tuolla? Ei. Ei oo aikaa siirrellä teitä, nyt pitää vaan tunkea läpi. Täällä on naisoli jo mun perässä. Ei oo aikaa leikkiä. Tummia tarvin tuo avaimen selvästi. Näinkö me taas sen naisolennon jossain, kun me otan tää avaimen? Ihanaa. Ei varmasti vilaha mitään tässä valossa, eihän. Se on se naisoli, jos on tulossa. En keskittymään tuohon valoon pelkästään, mutta sillä se kävelikin tänne päin iloisesti se neito. Tuloks tänne? Kop.
Hei, tuossa on se nainen muuten. Onks tuossa nainen? En minä tiedä. Pitääks mun pois? Mihin mitä avaimen otin? Pitääks mun kiivetä tuonne? En pääse kiipeämään sinne. Enkä tuonne. Avaa. Mikä avaa? En tiedä mitä mun pitää avata. Missä mun pitää mennä takaisin tänne? Ihan vaan koska... Niin, no. Okei, nyt rupeaa näkymään niitä naishahmoja koko ajan jossain tuolla taustalla. Mä kuvittelin liikaa. Ja elää perkille tää umpikuja. Minne helvettiin minun pitää mennä? Nainen koputti, kyllä koputti. Mihin päästä naisia sisälle? Me pelkään naisia. Nää nyt kun meidän tynnyrin piiloon sinne. Saatanan nainen. Perkele. Ja sitten matkaa ympyrää täällä koko ajan. Hei, laitetaan kädet silmille. Noin. Nyt se on mennyt pois. Se menee sinne, joten me ei voi mennä tänne, mistä se tuli. Ai vittu, se tuli vedestä. Me en voi mennä sinne, mistä se tuli. Voi perkele. Me voi mennä tänne. Tää me hyödyn siitä, että me menin tänne. Onko tässä jotain, mitä voi avata? Ei tietenkään. Tuolla on jotain. Tuonne pitää mennä. Jep, tää se on oikea reitti. Tää on oikea reitti. Se tulee taas. Et perkele sanoo, että mun pitää tuo jossain kiireessä avata, kun se on täällä lähistöllä. Se on tulossa tänne. Saatana. Perkele. Mä niistä nyt vittuu siitä nimissä tuo. Kiitos. Jätit minut rauhaan. Auketsi. Ei kun tää työntää auki. Se epämukavaa. Ja äkkiä ne livetoo päälle ja karkuun. Taakse en katso. Katsoin kuitenkin. Okei, nyt kuuluu takanta ihania ääniä. Ei perkele. Ei helvettissä. Ei vitussa oo siellä. Et saatana oo tulossa sieltä. Ui vittu se on tulossa sieltä. Ei perkele. Mä nyt vittu. Miten sut avataan? Miten sut avataan? Ih! Ui saatana. Perkele. Tuolla on turva. Helvetin perkele vittu. Ihan kauheja peli. Oi saatana. No, sain sen tämän viimeisen palan. Mikä voisi enää mennä pieleen? Niin sanoppa se. Mikäpä tämmössä pelissä ikinä menisi pieleen. Tää on vasta 3. muisto, mikä me tuu saamaan tästä. Vielä pitää 4. löytää. Eli sen meinaa, että on vielä jotain vitun mörkölöitä tullut. No niin. Se tytön tyllerö jäi ihan oikein yksin.
Mä nyt sanon, että mun pitää vielä jotain kammotuksia kokea ennen kuin mä pääsen pois täältä. Eli veto päälle. Voi helvetti! Siihen vielä 10 vittu! Jotain mut rauhaa! Joo, sun kattominen on epäterveellistä, mutta kun mä haluan tietää, minne helvettiin se on matkalla. Ei se syönyt. Joo, kiva. Mukava kuulla. Voi perse, missä vitussa siinä tuut taas, saatana? Vittu. Missä se on se vetinen nainen? Mitä tärkeintä, miksi helvetissä on syyä. Tää ei oo yhtään mukavaa. Tämä on arvinaisen epämukavaa jopa, jos voisin sanoa. Erittäin epämiellyttävää. Siellä on muisto. Miten se menee yli? Mene ylös. Kiipeä sitä. Kiipeä nyt. Etkö se nyt vittu voi kiivetä siitä? Nyt vaan sun pitää vittu kiertää vielä jostain tämmöisestä paikasta. Ei mene sängyn alle. Siellä on turvallista. Noniin. Mä arvasin, että se tuo tänne mun perässä. Mä sanoin, että sängyn alla on turvallista. Siinä menee se jalat. Se menee pois. Elää, syö. Elää, lyö, elää, syö. Tuo se meni. Jo se meni. Sinut avataan äkkiä ja ne liveto. Ei kun perkele avaa se. Noin. Next memory. No niin, tää on vasta 3. Voi helvetti. Mitä sillä 4. olisi luvassa? It's your book. Listen. They had not dug far before it started to rain. Quickly, climb out, or there'll be trouble again. See, the little bunny is climbing out of the hole. Kiintoisa tarina. No niin, ja sitten jatkuu, joo. Nyt otettu semmonen pieni hengähdystauko tällaisen niin sisäisesti. Todettu, että kello on 12, nyt on selviytyy vaikka lopetella, mutta minähän en lopeta. Tää pitää pitää loppuun kerralla. Tai en tiedä, jaksanko mä pitää loppuun kerralla, tai uskallanko, mutta ainakin yritän. Yrittänyt tää ei laiteta uunin paistumaan. I feared something would happen to us. Mulla oli vähän samoja tuntumuksia. A child shouldn't have to go through this. Samaa mieltä. Hey, it's going to be so nice when we're through with all this, and we can play together all the time. Kyllä. Happy fun times. Jei. Kirja uuniin. Ja uutta muistoa tulemaan. Se ei voi olla millään pahempaa kuin äskeinen, eihän. Jep. Pitää tarkistaa jotain tässä välissä. Ja sitten jatkuu. Oh, she must be so worried about you. Are you okay? Nyt kun otit puheeksi, niin nyt kyllä meni yksi halaus. I guess we have no other choice. No Should niin. we see where it takes us next?
No totta helvetissä. Ready when you are. Mutta jalkapallo tulee mukaan. Meillä ei minkään ilman jalkapalloa. Se saa pelastaa minut. Minä luska Hanna Hahali. Ei. Nuo on liian piilopaikan näköisiä paikkoja. Ja piilopaikka meinaa sitä, että juttaan pitää mennä piiloon. Mikä olisi kukas? Ahaa, pölyä. Pölyä, ei mitään pahaa. Jaa. Pitäisikö mun päästää sinut niinku vapauteen sieltä? Melkein. Oho. No niin näkyy oleva. Lammaspoikina. Hui! Tuossa olisi mun käydä köpeilystä. Siitä ei pääse. Kyllä, siellä oli lampaita. Niu. Älä tipu. No piirustukset näyttää liikaa siltä äskeiseltä naikkoselta. Mä en enää haluais törmätä siihen. Se ei ollut miellyttävä henkilö. Ikävä lapsen vahti. Oliko tää lamppu toimii helekuta hyvin? Koska me ei... Mikäs siellä on? Soittorasi. Oi helvetti. Se ei yhtään tunnu sitä turvallisuuden tunnetta, niin kun sen piti tuoda. Mikä? Mikäs siellä oli? Näytti kovasti niinku... semmoselta... pikkutakilta. No, affon nyt se. Oh, mitä? Mikä ääni? Ei mikään. Jatketaan. Oot siinä tosissaan, että pitää tästä mennä läpi? Et, onneksi. Tuonne ei päästä. Tänne päästään. Well, isn't this just great? Tumps. No. En ollutkaan mitään oot mieltä, jos mentäis nukkumaan mieluummin kuin tänne pelottavaan paikkaan. No niin, hienoa. Todella hienoa. Nyt mennään niinku hevon helvettiin. Nalle.
vaatekomero. Hyi saakeli. Ne on jo pelottavia paikkoja päivän valossa tämmöiset vaatekomerot. Ylipäätänsä kaikki niinku vaatteisiin ja vaatekomeroihin liittyvä, niin ei. No mikäs tämän värin tarkoitus on? Ympis. Ace of Spades. Joo. Onks mulla muistoja? Mulla ei oo mitään muistoja. Mitäs mä pitäis heittää? Sukka on se muotoinen. Mitä? Tarvii jotain puolikuun muotoista niinkö? Eikö jalkapallokin lepaisi? Voinko mä heittää sukaa sinne? Mä antaisin perkele mulle sukaa. Taistelu yllällä jotain, mitä pitäisi tuo. No niin, nyt alkaa niinku ruuti kirjoittaa, eli lyyti kirjoittaa. Tuleehan siitä paljon. Ja ui, noin. Elää suutu minulle. Ei ollut tarkoitus hajottaa sitä. Vahinko oli. En mietä haavaa. Toivon mukaan se nytten toimisi. No, alkaa nimittäin hirvittää kohta tää peli. Siinä missä sit puoliksi hukkuneena paholaisnaisi, joka koitti syyvän mut 3 eri osassa. Tomie selvisin ja kuolin vain 2 kertaa. Kummatkin kerrat kun tipuin samaan helvetin rakooseen ja hukuin. Ei saatana. Ei saatana. Ei saakeli. No niin, haluatko nyt halata? No, en tiedä. Kuulostaa. Joo. Is it stuck again? Annahan me sut pois siitä. Lampaiden pitää päästä kulkemaan. Noin. Kivaa. Onko sillä taas se nahkatakki, joka minua kiusaa? Tää nahkatakkimörkö ei yhtään ole niin pelottava kuin se aikaisempi. Puoliksi hukkunut nainen, se ei ollut yhtään mukava. Neliveto päälle. Joo. Miksi välkyt valooseen? Eikö tää olekaan se tähti, mikä mun pitää saada? No ei se vissi sitten oo. Jaa, kilin kolin. Ah!
Palloja perkele. Pallot. Okei. Siinä on hyvä asento. Oho. Hei, me ollaan keittiössä taas. Vähänkö? Tästä tulee minun piilopaikka, niin kun minun pitää mennä piiloon. I have no idea what I need to do here. Meitä suutin nahkatakki sen ukoon. Hyvä idea. Mennään tänne. Tää on mukava kolo. No niin, se on hyvä homma. Joo, mennään tänne. Ihan vaan koska sotkuisa reitti se on varmasti se oikea reitti. Kato, ei sovu Spades taas. Tuloks nahkatakkinen jätkä taas? Nahkatakkinen ukko. Menikö nyt mahut tuosta välistä, herran jestas? No, se ei ollut kummonen paikka. Mistä se nyt pitäisi sitten lähteä? Vai onko tää vaan joku tämmönen... Ei, nyt löytyi se oikea reitti. Kyllä, me on sanottu ennenkin käynyt kolossa, me ei tiedä miten sinne mennään. Okei, näistä kuvista päätellen tää isä on hakannut tätä äitiä ja sitten tää äiti on suuttunut tälle lapselle ja... näin poispäin. Sitten tää äiti on sulkenut sinne koppiin tai sitten on tän isä, joka hakkaa sen äitiin. Ups. Se kaatui. Ei saatana. No mikä perkele siellä nyt tuossa on ja missä perkeleessä se on? Kuka sillä rähisöö? Okei, siinä on esterata. Ja siinä on umpikuja. Jos esteradassa kaatuu yksikin este, niin sitten taas nahkatakki hyökkää mun kimppuun. Olenko oikeassa? Siinä on hyvä idea. Sinne vois vaikka mennä tietysti. Vältytään ainakin nahkatakin ansalta. Vaikka se oikeesti sanoo, että tää on mun piilopaikka sitten, kun me ei kaada voi perkele. Oot se kyllä yksi saatana. Mutta... koska minä olen fiksu tapaus, niin... nyt ei mennä kanssa, vaan heitetään koripallo sinne. Annetaan sen kaata kaikki jutut ja mennään itse piiloon. Äkkiä piiloon. Se ei nyt ihan toiminut. Yritetään uudestaan. Joo.
Tuo Henry selittäisi aika paljon justiinsa nimittäin sen alun intron perusteella, mitä siinä tapahtui ja muutenkin noita piirustuksia, mitä näkee. Nyt se kaatu. Nyt juostaan piiloon! Ui saatana, nahkatakki sai. Voi jumalauta. Oi vittu. Ensimmäinen kulma monsterille. Hyvin meni. No niin, ainakin nyt tiedät, että tuo ei ollut oikea ratkaisu, mitä minä tein. No niin. Disarming. Toimi täydellisesti. Täydellisesti disarmattu pommi. I'm defusing the bomb. Bomb defused. Siellä on taas joku mörkäle minun kimpussa. Melkein käveli ansa. Siinä on taas vain yksi isän piilopaikka. Niinku realistissa. Vittu saatana, kyllä saa minua tällä kertaa. Me on liian nopea sinulle. Vitu homo. Hahaha, siitä sait. Ime paskaa. No niin, Nalle. No niin. Kaikki on taas turvallista. Nahkatakki meni pois. Jep, nahkatakki meni pois. Se olisi mitä mä piti sanoa, en vissi. Eli, näin niinku rehellisesti sanottuna, niin tää nahkatakki ei niin hirvittävän peloittava monsteri välttämättä ole. Kun vertaa siihen puoliksi hukkuneeseen naishahmoon. Siinä vasta oli pelottava monsteri. Hyi saatana. Hyi saatana tosissaan. Mitä vittua? Vittu tää isä on juoppo. Ja hakkaa sen vaimoa. Ihan varmasti. Ei niin tiedän. Juoppo isä. Vaimon hakkaaja. Se on niinku Marttila humalassa. Eikä mun tuoneppi mene. Ei. Ei kai. Pitääkö? Ei kai. Ei. Kaapis olemme turvassa kaikilta nahkatakeilta. Hohohoho. Roben ei sieki. Mennäänkö naimisiin tai jotain? No niin, siinä on taas niinku isäukko juopuneena silloin pullo tuossa. Ja se on juopuneena. Kone olisiko tuossa? Ei siinä mitään ollut myös piässä. Ei mitään, mennään itään. Siellä löytyy Venäjää. No niin. Eikö minä löysin tän vähänkös? Me unohdin jo kokonaan sen.
Suuttuko isä taas? Ei, nahkatakkia ei näy. Jes, muistosektio, jes! Elefantti. Joko me tästä piäsen? Piesä. Joo, iso poika. Me jossa on kiimet. Siinä oli selvästi isän DVD-kokoelma. Parasta mahdollista pornoa, mitä rahalla saa. Got the final memory. Let's hurry. Ai niin, pitää päästä pois täältä. Ei, saatana. Sehän mä en oo sitä, että mulla tullut taas nahkatakin kohtaaminen. Vai tullooko? Is this my lucky day? No niin, Nalle halaa minuun. Minä en luota noihin reittivalintoihin yhtään. No, ilmeisesti me pitäisi luottaa noihin reittivalintoihin vähän paremmin sitten. Nyt sydän parka lopeta pamppailemasta. No niin, mikä menee pieleen tässä? Ei mikään, neliveto päälle ja menos vaan. No niin. Oi saatana. Kiipe sinne. Ei! Nahkatakki herra, hyvä pois. Elää nyt, katkaise sitä Nallin kättä, ei! Noniin. Vitun nahkatakki, saatana. Sinne meni mun ainut ystävä, tai ainakin sen käsi. Nyt me on ihan yksin jossain. No niin, on mulla Nallin käsi. Jipi. Elefantti. Okei. Mä haluan halata Nallea. Vai justis. Tää vaikuttaa hyvin mielenkiintoiselta videolta. Not now. Nyt on hylätyksi tulemisen tunteita. Onko näin? Not now, hun. Tältä tuntuu siis lapsesta, kun se hylätään. Santtu elää perkele avu sitä linkkiä, se on ansa. It's a tarp. It's a fucking tarp. I said not now. No niin, äitilläkin on alkoholiongelma niinkö? No niin, eli se isä hakkaa äitiä ja äitistä tullut juoppo ja se kohteloo lastaan kaltoin. En tiedä. Elää Santtu huoli, me on turvassa. Siellä me vaan kävelen kohti maalaista puolukkuvaa äitiä. Oi saatana, tuli pimmeitä. Sweetie, be quiet now. Mommy had a very rough day. Vai hakkaako äiti lasta pelkästään? Eikö täällä ole isää ollenkaan? Go somewhere else. I'll just come. Äiti, sinulla on alkoholiongelma. Okei, mitäs mun pitää tehdä? He will not take you from me. Ja sitten isä haluaa huoltajuuskiistassa lapsen. Äitillä on alkoholiongelma. Oi pärkele. Do what Mommy says. I'm going to be very angry. None of us want that. Kyllä on pojalla ankea lapsuus. Ai. Kyllä tää on sangen vittumainen tilanne.
takaisin leikkimökille. Viedään elefantti sinne ja kaikki on onnellisia. Äiti lopettaa juomisen, isä rakastaa taas äitiä eikä äiti hakkaa minua ja huppista. Eikö se näin mene? Mikä voisi mennä pieleen? Tätä varten me tarvii sen nallenkin päälle, mutta totta. No helvetti, vikkakin tullaan. Saaks me sut mukaan? No voi saatana. Saiko täkkää joku mut? Me on tän käden mukaan, hei. Saaks me sen? En saa, se on entinen nalle. Täällä on pimmeitä. What lies behind this door? Is mommy there? Hei, me tulin pois komerosta. Jipii, on aamu. Kaikki ihanat ystävät on taas koossa. Brum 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 brum. Nyt ei tää äkkiä äiti nelivetu päälle ja äiti luo. Ja sitten me olen yöaikana tiputtanut tämänkin lattialle. No niin, me en poistunut ikinä huoneesta, niin kaikki on hyvin. Vai onko? Oliko me muuttamassa? Ovikello. Ehkä se on isi. Ei se olekaan ovikello, se on taustamusiikki. Ja siinähän se viunapullo. Saakeli. Tuo ryyppäjä. Pallo näytettiin alas. Aha, se oli siinä. Nyt käydään läpi tämän niin sanottu pelaamakenttä. Nyt päästään vähän pimeämpään nurkkaan. Tuleekohan lopussa vihainen humalainen äiti ja lyö minua turpaa. Ja kyllä harvinaisen synkkä aihe. Ei saisi vitsailla siitä. Ai näitkö? Kyllä se siitä. Kyllä kaikki vielä paremmaksi muuttuu. Ei äiti huoli. Stay away from me! I'm sorry. I never meant to. It's too much. Tää on surullista. Onks isi täällä? Hi there, little one. Isi oli siellä. Did you like your gift? What happened to his arm? Don't worry. We'll fix it up. Jaa, se taisi olla siinä. Kyllä. Näin pääs käymään. Joo. Kyllähän tuo vähän synkkä aihe on, mutta ei siinä. Joo. Niin juu, kyllä. Voitin pelin. Oho.
Mikähän pitkä se on se DLC, mikä tässä on? Kerkeskö sen nyt vetästä vai kannattaako sen jättää suosilla seuraavalle viikonlopulle oottamaan? Minun mielestä mulla pitäisi olla se, koska jos sen väärin muista, niin se oli se DLC ilmanen kaikille, jolloin se pitäisi olla ladattuna tässä valmiiksi. Voin olla vieras. Kahotahankohan tästä tää lopputekstit mennään pois, onko menee skipattu suon. Tiedetään oikein näppäin vaan. Hetkonen. Additional DLC Prologue. Katsotaan mitä tää nyt sanoo minulle. No se sanoo, että me pello sinne kynnytte. Tämä selvä. Eli nyt vissiin pelataan Prologue kanssa. No niin. Katsotaan millainen Prologue tähän peliin on tehty. Jaahas. Jos mä halusin tuon musiikkiboksin, olisiko se? Ei se näkyy, olisi hyvä juttu se. On tainnut ikkuna unohtua auki, musta tuntuu. Eikä ihan vähän unohtunutkaan, vaan suht paljon. Oi perskatti, talvi on tullut. Cold. So cold. Otetaan ikkuna kiinni. Noin. Please. More warm. More happy. Siihen puhut. Lähdetään lentokoneella ehtimään lämpöä. Kiinni sinä, auki sinä. Noin. No, olpa köyhä valo. Koneen sitten etsitään jotain lämpöistä täältä. Pitääkö mulla laittaa vaan valoja päälle yksinkertaisesti, nyt tää lämpiää tää paikka. Vai... en tiedä, tietysti. Musiikkiboksi. Safe. Thank you. Monster don't like Happy. Sä oot minun uusi ystävä. Just mun The ite. others? Hiding? Oh, scared. Please, Pelätkö? help them. Melkein pelätkö? Mie pelastan. Nahkatakki ja puolukunnon nainen ei saa teitä. Vasen oikein, vasen oikein. Kaupallissa vasen on muuten aina vaan niinku oikea reitti. En tiedä pitääkö se paikkaansa, mutta olen melko varma siitä. Lennetään lentokoneella hätiin.
Niu. Help, please. Please. Mie sut kiinni tästä vai ylläkös mie? En yllä. Kuka sillä oikein kummittelua? Aika laitan tuo kiinni ja sit mie pääsen tuosta varmaan ottamaan tuon tuoli itelleni, joo. Sille vei pässin lihaa. Noin. Kun me saan tän tuolin tuohon. Me voisi laittaa jääkaapin kiinni, niin sieltä ei tuu kyllä. No se nyt ei ollut näkyy mitään pelihalus. Niin kuin ihan pointtina vaan. Veihti. Tämmösiä ei saisi lapsille antaa ikinä. Laitetaan kattilaan veihti. Cold. So cold. Don't worry. I'll save ya. Kiinni. Noin. Onko nyt hyvä? Happy, please. More happy. Nyt valot. More happy. Menikö meitä toiselle puolelle? Aha, siellä on taas joku humalahirviö mauissa. Se ei minua estä kiipeämästä kohti radiota. Tehdäkseni tästä paikasta more happy. Thank you. Ollos hyvä. Tiedätkö Henri sanoo miten pitkä tää on tää prologi? Eiku. Mihin se? Aha, siinähän se. Kannaks tuo? Ei. Varjon näytti vähän niinku olisi ollut pullokaissa joku hahmo siinä, mutta ei nähtävästi. You shouldn't be here now. Ikävä muisto. Mikäs tässä? Nyt on kyllä helvetinmoinen tohtorin käsijala. No, minusta ei kovin pitkä, jos me pellon tää samaa syssyn läpi. Mikä saatana vittu helvetti perkele siellä? On tällä niinku ihan paito vitun vei. Nyt ei oo kyllä nahkatakkeeka puolukkunut mies. Mikä vittu siellä oot? No penarin vikallista tosissaan. No kertokohan mikä helvetti tämä on. Tää ei näytä kovin ystävälliseltä heppulilta. Saatana. Tuolla lailla säikyttelee vanhaa miestä tai nuorta pentua. Tää on vaan joku helvetin varjo. Tulkoon tää perään kun me lähden pois sieltä. No tullohan se. Enää tulee. Saatana. Perkele. Mitäs vittua pitäis sinun kanssa tehdä? Oi vittu. Oot nyt ihan vittu tosissas. Pitääks mut lähteä sinun juoksemaan karkuun vai mitä vittua pitäis tehdä? Koko. Jos me saisis sut vähän tänne kauemmas, niin me lähtisin juoksemaan, mutta kun sä oot vähän niin pikkusen keskellä, niin tuli linjaa. Ei tuu tänne.
Tuu tänne, Jeevo. Tänne. Tuohon. Tule nyt perkele sieltä. Mutta minä pääsin juu ohi. Ai vittu. No sitten olemat. Hauskaa vappua vaan herralle. Minä lähdin tästä. Meni muualle. Ai, siinä oli toinen hahmo. Ai, nuo ei oo vaarallisia hahmoja niinkö. Ei oo kyllä yhtään häviä tämä paikka. Eikä minäkin jos tuommoisia mörköjä pitää paeta heti. Tuo TV ei kyllä oo mikään kyllä kovin häpi. Minä pitää olla tuo ikkuna kiinni sua. No niin, tuolle se. Ei ollut kovin vaikeeta taas. Joo. Nyt on enemmän häpi. Piirrettiin. Thank you. Masaama jaava. Monta niitä vielä? Oliko sitä 2 vai 3 peräti? Siellä tullaan taas se mörökölli. Se ei saa minua kiinni. Tuijas paskiani. Mitä äippäri? Kaikkea kiitoksia. Siinä on isäukko piipun kanssa. Eikö se mörökölli jahtaa minut? No jahtaa, te siihen nyt. Te siihen nyt mihin on lähtenyt? Jos on mä kyllä aika niinku hyvin motittanut itteni tänne, että... No ei se mitään. Jatketaan vituun kirjat. Oi saakeli. No nyt ei ollut taaskaan oikea suote, niin mulla on taas mörökölli perässä. Onko? Ei ollut. Kato perskati. No on se siellä, voi jumala. Täynnä. Siihenkö tulit? No hyvä. Tällä kertaa jätti mut rauhaa helposti. No niin, äiti ihan rauhassa. Se on vaan viina. Ei sen vakavampaa. Me on täällä taas. Ei mun tänne pitänyt tulla takaisin. Ei nyt tänne seuraavaksi vissiin yläkertaan. Joo. Tai tänne. Kellari, no mikspäs ei. Ei aina ollut aina halunnut pimeään kellariin. Tääkin joku vitun mörökölli on mun perässä. No mitä äiskälle räiskälle? Hyvinkö pyykkää? I'm coming. Siis teillä valokatkaisi tuolla. No. Kiitos. I'm coming. Kellari on aina kiva paikka, ihan samaa mieltä. Oho, onneksi meillä ei oo kellari. Se otais pelottaa muuten kotonakin aina. Piu. Jeps. Mitäs täällä on piilossa se muu ystäväin? Pyykkikorin vankina, oletko ei? Koneen. Mitäs minun sitten? Pitääkö mun painaa tuosta? Ei. Mun pitääkö? No ei helvetis. Ei nähtävästi. Silloin tullut mörkö, kun tuosta painaa.
Sitä... Ei. Haatana. Minun valot. Niin tässä on tää jakkara, no niin. Perkele sinun kanssa. Mene pois. On parempaakin tekemistä kuin valonkaan rumppaaminen. More happy. Mitä veit? Thank you. Ole hyvä. Ja sitten neliveto päälle ja karkuun taas. Juu. Vitun valot. Mitä nyt siellä taas? No ihan sama. Antaa olla, yläkerta on viimeinen paikka. Kamerakölli minun ottamassa heti tuossa ylhäällä. Eikö se ole tuolla? Silmät vaan kiiluu. Niin saatana. Säikyttelee nuorta miestä. Töms, töms, töms. Portaita ylös menen. Punainen valo. Se on aina hyvä merkki. Syöttää sua auki. Onks tuolla... Eikö se ole joku silmä kahtunut? Onko se joku silmä? No, jos siellä on joku silmä, niin siellä on joku kahtelemassa minua. Creeping on me. Kiitos. Olin juuri menossa tänne. Miksi olet yksin, ystäväin? Jah. No perkele, onks mä nyt jumissa? Ei kun... No niin. Vittu, pitää olla tyhmä joskus. Mitäpä siitä? Tyhmyydessä on hyvä elää. Se oli ikkuna ystäväni. Elä! Tipu sinne. Voi herra jästäs. Nyt pitää mennä ulos hakemaan sieltä. Siellä on mörköjä. You have no idea what you're talking about. I can manage on my own. Tuossa. Onko siellä äidillä ja isällä riita käynnissä? Löykö isä äitiä? Ei hyvä. Okei, joku on muuttamassa pois selvästikin. Sieltä TV ja muuttokuorma. No niin. Täältä muutto. Eli siinä eli varsinaisessa pelissä sitä oltiin muutettu omaa asuntoa pois isin luonta. Ja tässä ollaan vielä niinku elämässä yhdessä ja nyt käydään läpi sitä eroprosessia. Kyllä. No niin. On masentavia aiheita jotenkin. Tulee ystävä tänne. Onko tässä ystävä? Kun pitää seurata jalanjälkiä. Juu.
Tules. Tule. Elä. Ei. No travi. It's too much. Sinne jäi. Kaikkia leluja ei saatu mukaan isin luonto. Yksi jäi jälkeen. No ei se ollut kovin pitkä näkyy sekään. Joo. Ei ehkä yhtä housuja tutisottava kuin varsinainen, mutta eikö se peliaihe ihessä oli tässä se pääpointti. Mutta joo. Hyvä oli peli. Onko tässä muuta? Ei taida olla muuta nyt. Joo. Minusta tuntuu, että tässä olisi kenties semmonen hyvä hetki lopetella tämä homma ja painua pikkuhiljaa yöpuulle. Eli kiitoksia Henri Santeri ja jos sillä muutakin tällä hetkellä on, kun jaksoitte mukana olla tämän hetken ajan nyt Estessä kahtomassa minun epätoivoista yritystä pelata peliä, mutta juu. Ei kun hyvät yöt pojille.